Moi Hanna, miten tänään meni? Tänään meni tosi hienosti. Jännitti kauheasti, mutta meillä oli hieno kappale ja me tosiaan niistä niin kauhean ylpeä. Niin oli semmoinen turvallinen olo olla vetämässä siellä sitä duettoa. Hirveän harvoin laulan kenenkään kanssa mitään yhdessä. Sitten oli semmoinen turva. Et vaikka katsoin yleisön jännittämisen, kun me käännyin sivulle päin, niin Joni oli siellä, niin ei ollut mitään hätää. No minkälaisen arvosanat antaisit? Täyskymppi. Entä kuorolaisille? Kymppi. Entäs Joni, miltä tuntui esiintyä Hannan kanssa? Ihan huippukiva. Ihan sikkaa siisti. Ihan, siis, ei tuo kun yleisö käy sitten myylyviin, niin se tuntuu jotenkin ihan sikkaa hyvä. Varsinkin sitten kun se sanoo vielä tossa. Ja Lappeenrannan kuoro pääsee jatkoon. Se oli vähän liiankin hyvä fiilis, joo. Olisitko Joni ikinä uskonut, että sä oot lavalla Hannan kanssa? No en ois kyllä ihan äkkiset. Ei niinku ensimmäisen ollut niinku, tai niinku päällimmäisen ei oo ollut kieltämättä mielessä. Kerron niin kyllä. Hyvinhän se meni. No, sehän meni ihan kivasti kyllä. Kieltä. No ootteko te kotiteollisuusfaneja? Minä on ainakin. Oon miekin. Kyllä kaikki on. Onko kuorolaiset kotiteollisuusfaneja? Vähän vaisusti kun muut tekee tuolla noin. Ei saa huuta. Me oltais huuettu kyllä kovempaa, mutta ei saa huutaa kun noin kuvailee. No osaatko sanoa ensi viikosta jo jotain? Minä osaisin sanoa paljonkin siitä, mutta kun minä en saa kertoa siitä. Mutta sen minä voi sanoa, että siitä tulee tosi herkkä ja vaikuttava esitys. Kaunista. Tosi kaunista, että minä veikkaan, että minä en ole ikinä julkisesti itkenyt. En tiedä itkenkö ensi perjantaina, mutta saattaa olla lähellä. No miten sä kerroit kovasti jännittänees? Mitä sä otat vinkkejä sit ensi viikkoon, ettei niin kovasti jännittäisi? No meitä jännittää aina. Se varmaan kuuluu siihen vissiin siihen, että se on tottunut vuosien varrella jännittämään. Että ei. Se menee aina näin. Ne tilanteet tulee ja ne tilanteet menee. Ja se on kuljettava vaan mukana. Että sitä ei. Se jännitys kuuluu siihen, mutta kyllä me oli toskin jotenkin ihan se tuu kuivu ja pelottaa kauhean jännittämään. Mutta se on niin hienosti, kun päästään lavalle, niin se on hieno hetki. No entäs sitten, kun te lähdette lavalta pois, niin mitä sen jälkeen tapahtuu? Kun mie lähen, noin menee tonne, niin mie otan saman tien vaihda tossut jalkaa ja juoksen koko tän ympäri ja meen moikkaa kuoroa. Se tapahtuu ekana. Ja sen jälkeen mennään pönöttää tuohon green roomiin. No mitä siellä kulisseissa sitten tapahtuu? Seuraatteko te tarkkaan näitä toisten esiintymisiä vai? Kyllä, siinä kun siinä istutaan ja porukalla tuossa niillä sohvilla, niin kyllä sitä katsotaan kaikki esitykset läpi. Se on tosi mielenkiintoista katsoa mitä muilla tapahtuu siellä. No mitäs aktiviteetteja sä aiot järjestää ensi viikolla näille kuorolaisille? Meillä on kaikenlaista, mutta emme niitä voi kertoa sulle, kun ne varmaan tulee ehkä sitten telkkarisessa perjantaina. Ja treeniä. Ja treeniä. No kuinka usein te treenaatte? Nyt treenataan 3 kertaa viikossa ja nyt on ollut silleen, että vapaaehtoisesti olisi 4 kertaakin. Että tietysti katsotaan, kuinka pitkälle päästään, mutta koko aika tiivistyy ja tahti kovenee ja kappaleita tulee lisää. Että kyllä siinä hommaa kyllä riittää. Ja nyt terveiset vielä äänestäjille. Kiitos kaikille äänestäjille ja äänestäkää meitä lisää. Meillä on äärimmäisen hyvä kohde. Nuoret tarvii apua mielenterveydellisissä ongelmissa ja kaikissa muissakin elämän vaikeissa jutuissa. Niin äänestäkää meitä, niin menee hyvään tarkoitukseen sekin ääni. Kiitos.